Tää tulee, mä arvoin, että tekee sellaista videoblogi. Omankin. Joo. Kyllä me valmistaudutaan siis aivan varoitetulla. Mä huomasin, että ei ole rusakkoa eloissa. Mitä peli te pelaatte? Jotain väsynyttä. Yhdeltä me päästiin, kun se lähtee. Vielä on semmonen, vielä on niinku reilu 3 tuntia matkaa. Tää on Tylerin. Paloin taas nyt. Miltä tuntuu olla nyt Oulussa pitkän reissun jälkeen? Miinus 50 euroa noista korttipeleistä. Ei oo miinus 50. Tuli 50 plussaa viimeksi. Mä oon paakin. Kato! Huomenta! Hyvää varmaa. Kato. Huomenta. Niin, sillä se pitäskin. Nyt on paremmat kahvit täällä, hei, kun hotellit. Miten menee? Hienosti, todella hienosti. Hyvä. Olis laiden tapahtuks aamujäällä jotain erikoista? Joku oli avannut juomapulloa ja joku juniori meni juomaan siitä, niin vedet päälle. Ainoa ei kuka reenaa sunnuntaasi, ministeri Alanne. Saatais vähän matskuu Pelsu TV:hen, niin Allulla on tällä pien jekku, eli laitetaan tonne ylälossiin. Jätkille vähän vesimukea ja katsotaan, että miten ne siinä reagoi. Sitten on kuuluisa ruotsin mies. Ja ei nimiä kuka tän tekee, mutta... Vartijan. Musti, mitä kuuluu jääkiekkoilijan tai urheilijan sunnuntai ruokavalio? Wingsay, hampurilaiset, bogist, sellaista. Ihan perus.